kaikkia hyviä vitsejä tänne. Ei mua ainakaan vielä helpota, että voi täällä ohjaajalle käydään Fortsussa. Sulla on 2 koiraa hakeessa. En tiedä, voiko tytötellä ihmistä, joka on raskana. Mutta pitää nopeasti käydä, että sitten ei pysty. Miksi et sä odottanut? Odotit. Eiku Martti kerkesi jo syntyä. Näyttelys mä juoksen ihan pystyssä, se ei ole hauskaa. Niin, mitä se S on se Mut voi olla eteen maasta. Riittävästi mikään laji, mutta en saa vetellä juoksemaan alkuun. tosi tekee. Tää on niin puuduttavampaa voi olla. Me mentiin aika vauhdilla. 6 minuuttia molemmilla. Niin oli. Mentiin vähän ylempää siitä, ettei tarvitse koko päivää olla. Oliko sitä äkkä? Silloin me tultiin Peuhokukeen niskan kanssa iskulla oli molemmat terävät pullot laittaa kalostarissa ja otti pakko ottaa vähän ruokasia. Yksi hörkku. Sulla on possun kyllä tämän jälkikokeet onneksi. Mä en oo ikinä naurannut niin paljon kokeessa. Ei se ollut mitään, mutta se muija possun PH. Silloin oli rapula ihmisellä. On mä varmaan se. Kun joku 3 tuntia alta silloin se. Meidän varmaan jännittänyt, että kalat piti saada tällaista. Juuri nyt ei jännittänyt. Hauska siinä mennä on. Siinä muijakossa on sen 3 kertaa eteenmeno, kun ohjaajalla ei ole mitään aavistusta, mitä ohjaaja tekee. Ai niin se oli se viiva. Ei, sä otit pelkästään perusasennosta, sen lähetit eteen. Sitten sä niinku kävelit sen niinku tuon valmistelevan osuuden, pysähdyit, lähetit eteen. Ajaa! Vasta itseään. Tuupermani teki joka kerta lähti yhtä. Mä luulen osaa. Tuomari taisi sanoa jo siinä, että tämä on viimeinen kerta, kun mä sanon. Mä olen kertonut sitä ihmisille sillä, että jos teitä kisa jännittää, niin ei tälläkin voi käydä. Niin, tyhjä vaan. Kaikki muuten. Siis oikeesti kun vedet valuu siinä, niin sitä voit siinä oli jotain muuta kerrossua. Ei sun luovutukset, kaikki noudat. Se oli niinku siis oikeesti niinku se luovutus. Koira oli ees. Hyvä! Pitää vaan kuivaharjoitella ilman koiraa. Ei, mutta olithan se sitten taas nollakoirana, ei sinä tullut tommosia. No joo, mutta se ei siitä ole jännittänyt. Niin. Vuoden päästä kato PH-kokeen sen, että täytyisi varmaan tulla. Siis ei täytyisi, vaan sähän tuut. Niin, mä syksyllä kokeen sen. Sulla tulee kiireinen vuosi. Ajattelin, miten me pääsee heti pellolle. Kaikki vähintään yhden ruuan päivästä se syö nurmikolta. Saman tien punureinen. Niistä kirjaksi vaikka. Kyllähän mitä ne Tää mahdollista kuulostaa vähän semmoinen makamalla kansaneliössä, mutta kaikki pitää olla se niin 4 alueella aina keittiöllä. 2 koiraa ja 3 ihmistä. Niin tässäkin olisi, no kyllähän tähän siellä mahtuu. Anna hyvin mahtuuko äänkäs? Mahtuu. Ei tarvitse puhua niin luja, kun ollaan niin tiiviisti. Niin. Tarvitse vähän häiritä. Koirat häiriin. Kyllä nyt tarkkaavaisuus lähtee muualle. Se on aina hyvä ottaa sitten tuo vaikka vähän enemmän tuo istuminen tai jotain. Tässäkin voi pelata. Kompastuminenkin on hyvä. Eikö me sitäkin suunniteltu? Onko ne vähän sellaisia rimanavittajia?
Ei, niin kyllä niin tekee mullekin. Se on henkilöryhmä. Ei unohtanut, kun se Alma henkilöryhmässä koulutus. Minä olin sitä kertoin. Teillä istuminen Joo. Sitä istuminen, niin teillä siihen hirveästi ole mitään osaamista. Ei. Seuraaminen. Se on sitä niin puuduttavasti. Tuosta pääsee niin läpi, vaikka sotakoirat tyyliin perseen, niin aika helposti. Niin taas. vähän pitäisi olla just semmoinen, että suht helpolla tästä pääsee läpi, että se niin tosta sitten, jos haluaa kilpailla, niin Ja mun mielestä pehmeät ykkösluokkakin pitäisi olla vielä semmoinen niin kuin oikeasti kannustava. Juu. Koska sitä kautta saisi niin kuin lisää sit niin kuin harrasta. niin, Niin, läpi, mikä olisi niin kovaa kynnystä lähteä. kyllä. Oltiin tähän mennessä suoritettu. Meni yli 6 minuuttia. Mentiin vähän vauhtia. Joo, mäkin. Sekä pitäisi pysähtyä ja käskeä siirtämään. Ja jalat ihan maitohapoilla. Musta toi ihan tyhmä on muutettu näin. Se on ehkä jollekin helpompi tulla. Se on vielä tyhmempää, jos oikeasti niin kuin Tottiksesta loppuu ampuminen. Siis niin kuin oikeasti tupakattiksesta. Jos ei Niin kuin kaikista luokista. Miksi mä muuten ammuin? Ei PH-kokeissa ammuta. Mäkään en muista. Onko näistä näidolta loppuisi? Joo, ei oo ammuttu PH-kokeissa 10 vuotta. On ollut paljon keskustelua. Siis vittu kyllä mun PH-kokeissa siitä kun Foorumilla. päin ammuttiin, että kukahan se sitten oli. Vittu varmaan ammuttiin tällä kentällä. Sä oot ollut sen jälkikokeissa. Kyllä mitään tekoa sen Lisäkokeissa, mutta Pumallekin ammuttu. Ei tämän oo uuden Pumalle ammuttu kyllä, kun ei Allillekaan ammuttu. Mutta yksi aselain kanssa vai mihin se niin perustuu? Kyllä mä muistan, että täällä on ammuttu. Eikö se ole sitten ollutkaan, kun Jumala on varmaan käynyt. Haluakohan teiltä nyt ton arvostelu? Tästä kun mä niin vanha ja mä en jaksa nostaa ylös. Me jäädään niskun kautta niin kuin Tää kauheasti kauemmas menkö? Tässä on niinku tää pääkatsomo. Kuvaanko mä tän tuon arvostelun? Varsinkin aivan. Hienosti meni, mutta kuvaanko mä tuon arvostelun? Toimi se musiikki äsken.